Okei, nyt mennään paneelille. Pyytäisin panelisteja tänne etualalle. Lyhyt tämmöinen johdatus ja esittely, ja mikä erityisesti energiassa kiinnostaa, ja mikä on ehkä teidän näkökulmasta, niin kun tässä nyt kuitenkin ollaan kunnallisvaalien alla, niin mikä teistä on niin kun kunnallisvaalien näkökulmasta kiinnostava kysymys? Joo, kiitos. Oho, tulee aika kova. Rauhamäen Tatu, kaupunginhallituksen puheenjohtaja Helsingissä tällä kaudella ollut, ja 4. kautta valtuustossa ensimmäinen kosketus kaupungin energia-asioihin muuta kuin asiakkaana tuli ensimmäisellä valtuustokaudella, kun olin teknisen lautakunnan puheenjohtaja, jonka alla silloin oli Helsingin Energia ja Helsingin Vesi. Siinä oli melkoinen oppikoulu kyllä näistä asioista niin kuin Helenin kannalta tai nykyisen Helenin kannalta. Mutta jos miettii niin kuin kuntavaaleja, me nähtiin, että miten Helsinki on lähtenyt päämäärätietoisesti niitä tavoitteita kohti, mitä valtuusto on asettanut, ja niihin liittyy sitten tietysti niin kuin merkittävällä tavalla myös energia-asiat, niin kuin ollaan kuultu, mutta pitäisi pitää koko ajan mielessä, että minkä takia me teemme näitä. Ja me teemme sen takia, että me pelastamme maailmaa ja pelastamme ympäristöä, eikö näin? Ja haluamme, että uusiutuvaa energiaa käytetään entistä enemmän ja päästään niihin päästötavoitteisiin ja pysäytetään ilmaston lämpeneminen. Ja tavallaan koko ajan se mielessä, niin että se tehdään mahdollisimman kustannustehokkaasti, mahdollisimman hyvin ne ratkaisut, niin on kaikkein olennaisinta, koska muuten meiltä loppuu raha jossain vaiheessa globaalisti, ei ehkä Suomessa, mutta ainakin globaalisti. Ja nämä on mun mielestä sellaisia asioita, mitkä pitää pitää mielessä myöskin, sit, kun katsotaan niin kuin seuraavaa kuntavaalikautta, kun me määritellään ilmastostrategiaa kaupungille uudestaan ja sitten tietysti koko valtuustokauden strategiaa, että mitä elementtejä. Nyt mä oon tullut tietysti tänne kuuntelemaan niitä uusia ehdotuksia, uusia näkemyksiä, mitä teillä on tarjolla tänne energiapuolelle. Kiitos, ja sitten ole hyvä. Kiitos paljon. Mä olen siis Emma Kari, Vihreiden kansanedustaja, toisen kauden kaupunginvaltuutettuna ollut täällä Helsingissä, ollut tällä kaudella myös Vihreän ryhmän puheenjohtaja, kaupunginhallituksen varapuheenjohtajana alkukauden. Mä itse jotenkin, kun mietin ilmasto- ja energiapolitiikkaa, niin mulle on selvää, että tämän ajan ilmastokriisi ratkaistaan kaupungeissa. Se, miten kaupungeissa liikutaan, miten kaupungit rakennetaan, miten me tuotetaan se energia, jota kaupungeissa käytetään, niin ne on ne isot kysymykset siinä vaiheessa, kun me lähdetään ilmastonmuutosta ratkaisemaan. Ja meille on ollut koko tämän kauden täysin keskeinen asia se, että me ollaan haluttu ajaa läpi yleiskaava, joka rakentaa semmoista kaupunkia, joka on ilmaston kannalta kestävä. Ja sen lisäksi me ollaan haluttu, että Helsinki tekee käännöksen tässä energiapolitiikassa, ja meille oli keskeinen tavoite myös tämä, että tämä Hanasaaresta saadaan vihdoin päätös. Mutta kun me katsotaan, mitä maan hallitus on linjannut, niin meillähän on tullut hyvin selkeä takaraja sille, että missä vaiheessa tässä maassa pitää kivihiilestä luopua kokonaan. Tavallaan on ollut hyvin tiedossa, että tämä aikaraja on vastassa, jossain vaiheessa se tulee, jossain vaiheessa niin kuin kivihiiltä ei tässä maassa saa enää tuprutella. Mutta silloinhan me ei puhuta enää pelkästään Hanasaaresta, vaan me puhutaan myös Salmisaaresta. Ja kun tässä keskustellaan siitä, kuinka hankala on korvata tämä energiantuotanto, joka meiltä lähtee siinä vaiheessa, kun me suljetaan Hanasaari, joka on kuitenkin teholtaan huomattavasti, joka on ollut huomattavasti vähemmän käytössä kuin Salmisaari, niin siinä vaiheessa me ollaan oikeasti todella isojen kysymysten äärellä. Mä ajattelen, että Hanasaari tavallaan on korvattavissa tämmöisellä kivalla pienellä fiksauksella, mutta Salmisaaren kohdalla me joudutaan miettimään koko kaupunkia ihan eri tavalla. Miten energiaa käytetään, miten koko kaupunki toimii, miten me voidaan ottaa kaikki se uusiutuvan potentiaali, mikä Helsingin alueella ja sen ympärillä on. Niin valtavia kysymyksiä tällä kaudella tulossa eteen. Kiitos. Sitten Pertti Arajärvi. Joo, hyvät kuulijat, olen Pentti Arajärvi, kaupunginvaltuutettu. Tämä on nyt vähän epäkiitollinen kohta ruveta esittelemään tavoitteita, kun musta tuntuu, että kauhean isoa riitaa tästä ei saada tästä lähienergian tarpeesta. Ja ehkä siis aikamme suuri kysymys on tietysti ilmastonmuutos, eikä pelkästään ilmastonmuutos, vaan monet muutkin ympäristökysymykset. Siis yhtä hyvin meillä on tämä sininen ongelma, eli merten ongelma, joka vähintään yhtä uhkaava jollakin aikavälillä kuin ilmastonmuutos. Mutta jos niin kun, siirrytään tähän Helsingin kaupunkiin, niin tässä tietysti on tehty näitä ratkaisuja, joita Emma tässä jo esitteli, siis yleiskaava tarjoaa mahdollisuuksia
Hanasaaresta on tehty päätös. Salmisaaresta varmasti joudutaan jossakin vaiheessa tekemään päätös. Mä luulen, että tässä isoin ongelma kaiken kaikkiaan Helsingin kannalta on lämmöntuotanto, ei niinkään sähköntuotanto. Sähköä varmaan saadaan hyvinkin hajautetusti tuotettua, mutta lämpöä joudutaan ehkä kohtalaisen keskitetysti tuottamaan, ja sitten herää kysymys siitä, että kun sitä lämpöä tuotetaan, niin miksei tuoteta sähköäkin. Ja koska tämmöinen hybridinä toimiva järjestelmä niin on huomattavan energiatehokas. Muistan 90-luvun puolesta välistä satuin olemaan silloin hetken aikaa töissä Euroopan parlamentissa, jossa kauheasti ihasteltiin suomalaista ratkaisua, kun on keksitty, että voidaan sähkö ja lämpö tuottaa samalla, kun monilla Keski-Euroopan mailla oli ja varmaan edelleen erikseen lämpövoimalat ja sähkövoimalat. Et kaiken näköistä löytyy tässä suhteessa. Tavoitteena tietysti on nämä poliittisesti hyväksytyt ilmastotavoitteet, ja niin kuin näkyy, niin niissä saattaisi olla jonkinlaista kiristämisen varaakin tulevalla kaudella. Kysymys on tietysti sitten myös siitä, että ne tuotetaan tehokkaasti ja vaikuttavasti. Taloudellisuuskaan ei ole varmasti pahasta, että kokonaisuus muotoutuu hyvin, hyvin monista osista, ja toistaiseksi nyt sitten on tämä hajautettu tuotanto, niin kuin tässä kuultiin jo esityksenä, niin merkittävä ratkaisu tietysti näiden itsestäänselvien säästöjen ja muiden vastaavien ohella. Joo, kiitoksia tästä esittäytymästä johdantokeskustelusta. Ehkä tässä ei ole tarkoituskaan suurta riitaa saada aikaiseksi, vaan ehkä paremminkin kuka keksii parhaita ideoita. Lisäideoita, koska selvästikin lisäideoita tarvitaan siihen nähden, mitkä tilanteet on, varsinkin vähän pidemmällä aikavälillä. En nyt halua mitenkään, mutta ehkä täällä on Heleninkin edustajia paikalla, mutta tämä yhteistuotantohan on Helenissä paljon palkittu. Nyt vaan sähkön hinta sattuu olemaan niin alhainen, että tällä hetkellä sen taloudellinen kannattavuus on vähän huono. Ja sen takia tässä ratkaisuvaihtoehdossa nyt lähdettiin tässä vaiheessa, mutta kuten sanoin, kaikki ratkaisut on auki, ja tämä on minusta se kutkuttava tilanne, että kuka vaan keksii, meillä ei ole vielä ratkaisuja. Nyt mennään sillä tavalla, että paneelia viedään niin, että yritysten edustajat, joilla on vaihtoehtoisia ratkaisuja, tarjoaa joitakin tilalle. Käsitellään lyhyesti tuulivoima, lämpöpumput ja sitten aurinkosähkö ja aurinkolämpö ja energiatehokkuus. Ja tuulivoimaa tulee tekemään, esittelemään. Sampsa Harjo, anteeksi. Ja tuulivoimasta sen verran, että Helen on mukana tuulivoimassa kyllä ja rakentaa tällä hetkelläkin merituulta, mutta Helsingin alueella tuulivoimaa ei toistaiseksi ole, mutta on yritys, joka haluaisi tuoda sitä. Joo, kiitoksia. Olen Sampsa Hio ja toimin tosiaan yhteisöllisen tuulivoimayhtiö Lumituulen toimitusjohtajana. Me ollaan pyöritetty jo 18 vuotta tuommoisia 80 metriä korkeita teollisen kokoluokan tuulivoimaloita tuolla Pohjanmaalla. Mä oon itse helsinkiläinen ja täällä syntyin ja täällä asun. Ja vähän ihmetyttää, että meillä on tämmöinen kaupunki, missä on ehkä eniten niin kuin vihreitä kuluttajia, ekologisesti ajattelevia kuluttajia. Täällä on suuri sähkönkulutus ja tänne varmasti uppoisi useammankin tuulivoimalan tuotanto. Maailmalla kulkiessa on nähnyt, Hampurissa on ihan niin kuin kaupunkikeskustassa rakennettu tuulivoimaa. Kööpenhaminassa on aika lähellä siinä. Jos mietitään tätä tämmöistä niin kuin sosiaalisen toimiluvan tai sosiaalisen toimintaedellytysten mallia, niin on itse asiassa aika tärkeää, että ihmisillä olisi lähellä näkyvissä tämmöisiä tuulivoimaloita, ettei tulisi tämmöisiä ylilyöntiä, niin kuin räjähtävät lepakot. Olisi hyvä, että Helsinki tarjoaisi positiivista esimerkkiä ja ihmisillä olisi mahdollisuus kokea reaalisesti, miltä näyttää, miltä kuulostaa tuulivoimala niin lähiympäristössä. Me ollaan yhdetty nyt 4 vuotta viedä eteenpäin hanketta, että Helsinkiin saataisiin ensimmäinen teollisen kokoluokan tuulivoimala. Ja nyt tänä keväänä kaupunginhallitus on hyväksynyt tuulivoiman sijoitteluperiaatteet Helsinkiin, mutta milloin me saataisiin oikeastaan sitten rakentaa sitä tuulivoimaa? Minne te haluaisitte rakentaa, jos vähän täsmennät vielä toivetta? Helsinkiin. Tässä kaupunginhallituksen sijoitteluperiaatteessa on muutama semmoinen alue, eli
Isosaari ja siitä etelään merelle. Ja sitten toinen paikka olisi Vuosaaren satama siinä lähistöllä. Ja kun nyt näyttää siltä, että seuraava mahdollinen tuulivoiman tukijärjestelmä on sellainen, että merelle ei kannata rakentaa, niin osoittakaa meille paikka jostain maalta. Eli maalta sinulla oli ehdotuksena Vuosaaren sataman lähellä vai jossakin siellä? Vuosaaren satama on oikein hyvä. Okei. Miten täällä paneeli suhtautuu tuulivoimaan? Aloitetaan sieltä sitten ja mahdollisuuksia rakentaa sitä Helsingissä tai sanotaanko pääkaupunkiseudulla? Joo, on tietysti kovin eri asia rakentaa Helsinkiin ja Helsingille tuulivoimaa. Ja mä en tiedä, onko sillä isoa eroa, rakennetaanko Helsinkiin vai Helsingille. Helsinki on tietysti aika, jos käyttää muotisanaa, haastava alue, koska ne kuitenkin on tietyn tyyppisiä, mitä se nyt sanoisi, kokonaisvaltaisia ratkaisuja. eli sekä maisemallisesti että teollisesti vaativia. Se tietysti vaatii kaavaratkaisuja asiasta ja meri tietysti olisi semmoinen luonteva ratkaisu. Mä en tiedä, mikä yhteys sitten, tai kuinka vahvaa, en tunne tältä osin energiapolitiikkaa riittävästi, että pystyisin sanomaan, että miksei merelle voisi kuitenkin kaikesta huolimatta rakentaa. Tämmöiset Vuosaaren sataman tyyppiset paikat on tietysti käyttökelpoisia monella tavalla. Että näitä tietysti Senaatin torille varmaan pystytellä näitä tuulivoimaloita. Mutta muuten, kun mä oon ymmärtänyt, että myös puistot ovat tässä suhteessa erityisen toivottavia ja ne pinta-alana sitten vaatii suhteellisen paljon, niin Helsingin alueelta on varmasti hyvin vaikea löytää yhtenäistä aluetta muuta kuin menemällä tuonne Viroon päin. En uskalla kyllä yhtään veikata ajankohtaa monestakaan syystä. Joka tapauksessa se vaatii tietysti kaavoituksen ja aivan varmasti tämän tyyppisestä kaavoituksesta valitetaan ja aivan varmasti senkin jälkeen vielä on hidasta se, että vuosia se varmasti vie. En kyllä yhtään haluaisi ajatella, että vuosia se vie. Meillähän oli edellinen yleiskaava, joka oli siinä mielessä niin aika järjetön, että siinä oli vedetty tämmöinen aika mielivaltainen raja, jossa vaan todettiin, että tämän toiselle puolelle ei saa enää rakentaa tuulivoimaa, mikä ei oikeastaan perustunut yhtään mihinkään. Ja nyt meillä on uusi yleiskaava, joka ei kuitenkaan niin millään tavalla lähde siitä, että haluttaisiin rajoittaa jollain tavalla tuulivoiman rakentamista. Se, että meillä on nyt tullut kaupunginhallituksen päätös, joka on kuitenkin niin kuin selkeä poliittinen signaali siitä, että mihin tässä kaupungissa saa nyt tuulivoimaa alkaa rakentamaan. Esimerkiksi Vuosaaren satamaan ja siellä sinne Täyttömäelle, niin kyllähän se on niin kuin vahva poliittinen signaali siitä, että nimenomaan tälle alueelle tällaisia hankkeita pitäisi pystyä viemään hyvin nopeallakin aikataululla eteenpäin. Että en tiedä, kun itse olen asunut tämän kivihiilivoimalan vieressä kaupungin keskustassa ja katsonut, kun kivihiili kaupungin keskustassa palaa, niin on hyvin vaikea ymmärtää, kun siinä kahden pienen lapsen kanssa asuu, että minkä takia sitten niin kuin kaupungissa tuulivoimalat häiritsisi niin merkittävästi enemmän. Että nyt kun nämä paikat on määritelty, niin mun mielestä voitaisiin mennä hyvin nopeastikin eteenpäin. Tosiaan meidän kaupunkisuunnitteluvirasto valmisteli nämä vyöhykeperiaatteet tänne kaupunginhallituksessa. Meillä oli nyt helmikuussa päätettävänä ja sitähän se vaatii, niin kuin täällä on todettu, eikö näin, että niin kuin kaupunkirakenteessa kaavoituksella mennään eteenpäin lähtökohtaisesti, että pitää osoittaa ne alueet sitten vähän tarkemmin siellä. Se vie sen oman aikansa, mutta meillä on maankäyttö- ja rakennuslaki sitä varten ja sitten niin kuin asiat viedään eteenpäin. Mä oon samaa mieltä, että niillä alueilla, mitä nyt on osoitettu niihin vyöhykkeiksi, on sitten merellisesti tai sitten erityisesti nyt sitten maalla, koska me ei tiedetä tällä hetkellä, mitä TEM tekee nyt näiden uusiutuvien energialähteiden niin investointitukien kuin sitten tuotantotukien osalta, että mikä tulee olemaan kannattavaa, mutta olen ymmärtänyt saman, mitä tässä puheenvuorossakin oli esillä, että merelle ei näyttäisi olevan kovin kannattavaa. Sitten toinen kysymys on tietysti, että kyllä niille alueille ehdottomasti, mutta kyllä olen sitä mieltä, että tuulivoima pitää rakentaa sinne, minne sitä kannattaa kaikkein parhaiten rakentaa, jotta me saadaan sitä Suomeen mahdollisimman paljon. Et
mä ymmärrän tämän sosiaalisen aspektin, että jos se on näkyvillä tai kaupunkirakenteen sisällä, niin se voi olla houkuttelevampaa. Mutta kyllä mä silti näkisin tässä tavallaan myöskin sen, että jotta me pelastetaan tätä niin kuin Suomen osalta tätä talkoita, niin kyllä sitä pitää rakentaa ennen kaikkea sinne, minne se on niin kuin tavallaan taloudellisesti kaikkein järkevintä. Ja kyllä, toivottavasti se on järkevää ja osoittautuu järkeväksi Vuosaaren sataman alueelle esimerkiksi. Haluatko kommentoida lyhyesti? Joo, kiitoksia vastauksista ja ehkä viittaan tuohon Eevan esitykseen, että se sosiaalinen hyväksyttävyys laajentaa myös sitä taloudellista kannattavuutta. Tässä voisi ehkä lyhyen yleisökysymyksen, jos jollakin on pikakommentti tähän tuulivoima-asiaan. Tässä on selvää nyt, että Helsinki, Helen rakentaa se tuulivoimaa muualle kuin Helsinkiin, mutta tämä sosiaalinen hyväksyttävyys ehkä on kysymys, joka pitää tämän asian pinnoilla, mutta tosiaan TEMmi ei ole päättänyt, siis hallitus ei ole vielä päättänyt, miten nämä energiatuot tulee menemään, ja se uusi seuraava kilpailutus on ihan auki, Voisin sen verran kommentoida, että sit pitää muistaa, että kyllähän me niinku tavallaan se sosiaalinen hyväksyttävyys voi tulla myöskin siitä, että se on jossain pääkaupunkiseudulla. Pitää muistaa, että ihmiset liikkuu harrastusten piirissä, liikkuvat myöskin niinku töiden parissa niinku pääkaupunkiseudulla ristiin rastiin. Ja kysymys on siinä, että koetaan, niinku, mistä se sosiaalinen hyväksyttävyys tulee, niin tuleeko se oman kunnan alueelta vai tuleeko se mahdollisesti jostain lähiseudulta, niin voi olla, että se tulee ihan riittävästi myöskin lähiseudulta. Mutta tämä ei ollut puheenvuoro vastustaakseni tuulivoimaa Vuosaareen missään tapauksessa tai niille alueille, mitä nyt osoitettiin. Tässäkin pitää miettiä se, että mä toivoisin, että näissä päästäisiin eteenpäin ja ehdottomasti, niin kun, jos tosiaan tiedän, että tätä on jumpattu aika kauan ja jossain vaiheessa usko loppuu, niin toivon, että tätä ei jumpata niin kauan, että se usko loppuu lopullisesti, vaan tässä päästään oikeasti eteenpäin. No ehkä Sampsa Harjo, teette laskelmat ja teette tarjouksen nyt, mitä se maksaa teille, jos te teette sen Vuosaareen, niin päästään asiassa eteenpäin.